Terve, olen Anssi Huovinen. Tunnetaan myös Andy Pyrona. 2016 vuodesta asti ollut yrittäjänä. Kokkikoulutukseltani sekä myyjä. Aina tykännyt videopeleistä ja aikoinaan uteliaisuuttani lähdin nettiin niitä pelaamaan ihmisille. Tässä nyt 10 vuoden aikana muutamasta katsojasta ja seuraajasta päästy siihen 300 000 nykyään. Sketsihahmoilija, reality-hahmo. Monet ihmiset seuraa mun elämää ja yrittämällä lähdin yrittää. Ja tässä sitä nyt ollaan. Olen päässyt kokemaan ympäri maailmaa tietokonepelaamisen ja olen päässyt matkustaa ympäri maailmaa, tutustua uskomattomiin ihmisiin ja viihteen alaa monipuolisesti. Ja olen löytänyt tätä kautta sitten sen oman taidon ja ne omat hyvät puolet, mistä on sitten saanut siunattua itselleni sen toimialan, missä tunnen olevani niin kuin parhaimmillani. Ja se on mun mielestä se yrittäjyyden palkinto. Monesti multakin on kysytty sitä, että miten pystyy aloittaa tällaisen alan, miten pystyy aloittaa striimaa. Ja mulla ei siihen muuta yksinkertaista kysymystä kuin vaan se, että mikä liittyy muun itsessä, että jos sä et kokeile, niin sä et koskaan tiedä, onko se sun juttu. Mä rakastan tässä puolessa sitä, että entisenä kaupunkilaisena tykkään asua Utajärvellä ja tää ala ei rajoita mua minnekään. Mä voin olla täällä näin pienessä pierukuutiossani ja tehdä sitä, mitä mä rakastan. Mutta mukavinta tässä viihdealalla on se, että on monta ovea, josta sä itse voit päättää, mistä sä kuljet. Mä oon Sami Mustonen, muhoslainen video- ja valokuvausalan yrittäjä. Ja kiinnostus elokuviin lähti meikäläisellä jo alakouluiässä. Ja sit lukion jälkeisenä kesänä mä olin siinä pisteessä, että piti valita koulutuksen tai helsinkiläisen mainostoimiston välillä ja mä lähtin töihin. Jossain vaiheessa muutin takaisin Oulun seudulle ja huomasin, että olen ajautunut vähän liian kauas tämmöistä vapaasta luovasta työstä. Ja mä alkoin pitkästä aikaa taas käsikirjoittaa ja sen seurauksena syntyi lyhyt elokuva Marras. Ja tää projekti, joka lähti indie-meiningillä liikkeelle, sai jälkituotantovaiheessa sitten oikean tuotantoyhtiön ja rahoituksen ja on tällä hetkellä esitetty yli 40 kansainvälisellä elokuvafestivaalilla. Jälkipyykki sitten antoi mulle sen, että sain olla osallisena useissa kotimaisissa TV-sarja- ja elokuvatuotannoissa. Ja jossain vaiheessa sitten niin kun alkoi kertymään myös sitä omaa asiakaskuntaa tuolla niin kuin mainosvideo- ja markkinointivalokuva-osastolla. Sitten olin siinä pisteessä, että koin tarpeelliseksi ja järkeväksi perustaa ihan oman yrityksen ja tälleen jälkikäteen kyllä niin kuin toivon, että olisin hoksannut tämän tempun tehdä jo paljon varhaisemmassakin vaiheessa. Ja mun koulutustausta on lähinnä oppimista käytännön tekemisen kautta. Mä toivon, että tätä yrittäjyyttä tuotaisiin nuorten tietoisuuteen enenevissä määrin, koska se muun muassa saattaisi herättää nuorten ajatuksia enenevissä määrin siitä, että kuinka niin kuin omasta harrastuksesta voi saada yritystoimintaa ja muutenkin niin kuin saattaisi herättää ajatuksia laajemminkin erilaisiin työllistymismahdollisuuksiin. Moro, mä oon Veeti, mä oon 21 ja mä oon videoeditoija täältä Utajärveltä. Aloin tekemään videoita epäsäännöllisesti vuoden 2012 alussa ja jossain vaiheessa sitten videoeditointia kohtaan kiinnostus alkoi heräämään ja rupesin opettelemaan sitä YouTube-tutorialien kautta ja vuosien mittaan tein töitä vähän kelle sattuu, milloin sattuu. Eli siis asiakaskuntaan kuuluu kaikenlaiset YouTubettajat, striimat ja muut sosiaalisen median vaikuttajat, eli siis ne lähettää mulle raakaklipit, mä leikkaan ja teen niistä esityskelpoisesti. Yrittäjyys on ollut mielessä ihan penskasta asti, ihan vaan sen takia, koska voi olla oma pomo, voi päättää omat työajat ja kelle tekee töitä ja miten tekee töitä. Ja 2021 pari isompaa asiakasta oli mun yhteydessä ja kävi ilmi, että mähän voisin elättää itteni tällä ihan hyvin. Ja sitten tuli mieleen idea, että mähän voisin perustaa vihdoinkin tämän yrityksen. Eli tässä mun hommassahan on parasta se, että pystyn tekemään töitä ihan kelle vaan, minne vaan, vaikka Utajärveltä Jenkkeihin asti. Ja 2023 mä vihdoin sitten perustin tämän yrityksen Utajärven yrityspuiston ilmaisen avun kautta, koska yrityksen aloittamisessa tulee paljon pieniä juttuja, mitä ei tule huomioijaksi, ja Utajärven yrityspuisto auttaa niissä aivan mainiosti.